myös 6. päivä joulukuuta 2013. Se on vasta kinkun paistanut. 2,5 kiloa kinkulla painoa. Siinä on laitettu mittari pohjaan. Että 90 astetta suurin piirtein. Se oli äsken tuolla pohjassa ja nyt se on vähän laskenut tuossa. Tästähän tulee todella liitytse kinkku. Tuossa on sitä terveellistä rasvaa tuosta sairaalasta. Ei muuta kuin kohta maistamaan.